Tervetuloa ja tervetuloa uuden live-pari. Joo. Tänä on ruunipäripäivä ja miksi liveäkin voisi pitää hetken aikaa. Ja joo. Näin on ruunipäripäivä. Kun pleikkari ei tullut. Niin mä päätin sitten pitää sitten vlogikanavalla nimeä. Ja joo. Mä päätinkin, että mä pidän joka päivä kuvan yhden kuuntelujakson, ei aina lauantaisin, vaan joka päivä. Mutta mä pistän siellä sinne sun tänne niitä jaksoja. Ei tuu lauantaisia. Joo, tänään myös toi treenit. Vähän jännittää. Ja en oo muistanut vetää. Mutta nyt olen. Käsimme. Tää on. Jaa. Oi, oi. Se oli nopea käynti tuolla trollilla. Niin on aina kiire poistuu. En tiedä miksi ne edes klikkaa meikäläisen nimestä, jos ei nappaa. Katsoa. Ei silloin tarvi klikkata, jos. Ei meikäläisen naamasta tykkää. Niin. En mä tiedä miksi ne edes tulee.
Niin tänne tulla näin turhan päin. Jos ette tykkää, niin ei kannata avata liveä. Ei sillä ole mitään järkeä. Tuossa tuo touhu saa jo mitään järkeä. Jos ei tykkää, niin sit ei tykkää. Ei tarvi painaa. Jaa, mä olen jonkun kanssa jo toi muisto. No, meni jo. Ja sama. Voisi aloittaa tätä TikTok-live, siis TikTok-videoita tekoo tänään. Ei ihan oikeesti, jos ette tykkää, niin ei tarvi tullutkaan tänne, ei tarvi tulla tänne, jos ette tykkää. Kun on monta kertaa pitää sanoa, että te tajutte tämä. Ei tarvi tulla, jos ei tykkää. Ei tarvi tehdä omasta turhan päivää poistumisjuttua. Näin on. Ja taas tullaan vaan turhaan päin. Short video. 37 livestreamia, 9 postausta tammikuusta. Mitä en mä ole just sanonut? No moi moi. En päässyt tänään pelaa pleikkariin, mutta joo, ei se mitään. Kyllä minä keksin tekemistä. Tänään on laulupäivä, treenipäivä. Niin. Mikä tuo Runebergin striimi on? No, se on vaan sellainen striimi. Ja mä poistin kaikki mun pelistriimin tallenneet. Mä oon eka kerta sun nimessä. Ok. Ok. Miten se voi olla nime, jos se on Premiere? Ai mikä?
Mikä on nime? Miksi poisti kaikki talenteet? No, mä näin videon, että nyt on uusi aikakausi peliliveissä. Runin yöni päivä striimi. No on striimi. No on live. On kiva olla sun nimessä. No, kiitos palautteesta. Tää on live. Miksi PS5 ei tullut tänään? No, ei vaan tullut. Oleeko se? Ei minä voi tietää, oleeko se huomenna. Mistä se voi tietää, milloin tulee? Haluaisin vaan kysyä, että ei kai sua kiusata YouTubessa. Joka puolella kiusataan. Viholla, että en tulekaan alkuviikosta. Tulee. Tulee. Laita viiolla. Mikä live? Harmi toivoa, että sun kiusaaminen lopettuu. Tuskin sitä loppuu. Ja mä en ole jaksanut tehdä TikTok-liveäkään enää sen takia. En mä ikinä tee unboxen liveä. Jos mä unboxingin teen, niin mä teen videona. Eikä liveä. Vai tää bad nyt? Mikä on bad nyt? Miksi ette TikTokissa kirjallu liveä, jos niissä ei oo kommentit auki? Siksi. Koska mä olen lopettanut kokonaan TikTokin liven tekemisen. Jos mä tekisin, niin mä tekisin paluun, enkä mä en halua tehdä. Älä yritä saada mua tekemään enää. Mä en palaa ikinä, usko jo. Älä yritä mua saamaan. Minä teen Fortnite-video. Teen sitten kun teen. Eikö Xbox pysty pelata Fortnite? Ei pysty. Ei. No en ole, eikä mua kiinnosta mitään sellaiset juomat. Toivottavasti en oo unohtanut PS5 käytön tunnuksia vielä.
Lauantaina Robini keikalle. Sieltä tulee Robin live. Mut ei tuu live striimi, vaan video. No olen. Olen. En tee mitään kokkausliveitä. Miksi short-videoita ei oo tullu vielä? Sain lupasin, miten mä olen luvannut. Mä vaan sanoin, että pitäiskös, ja ei sen oo mitään lupaus. Ihme, kun Cheers-videot saa niin paljon kosteluita. Mä menen nyt pois, ok. TikTok-ilmoitus tuli ei tullut TikTok-ilmoitus. Ei tullut TikTok-ilmoitus. Joo, tänään tulee viisi kolme liveä. Runeeripäivä. Tablettimaratoni. Platimuun kuuntelupäivä. Ja mistä niin päättelin, että se oli TikTokin? Mä luulin, että kuuntelitko Plotimon. Mitä vitsiä sä nyt sekoilet siellä? Koska sanon joskus etä neljä uudelleen TikTok-ilmoituksia. Ei se nyt tullu. Mä oon WhatsAppiin. Kaveri lähetti viestiin. Mutta ei siitä sen enempää.
Joo. Enkä tänä ollut harjoittelupäivä kaverinkaan. Miten ehdi pitää 3 nimeä? Kyllä mä ehdin hyvin. Mitä? Harji teelupäissä? Mitä? Eikös mä sanonut, että pitäis alkaa opetella kirjoittaa? Ei tarvi olla samanlainen kuin M15. Mä olen sanonut monta kertaa, että ei tule. Se on kyllä Joonas laulaa. Kyllä mulla on vaan helppo kirjoittaa. Helppo kirjoittaa, kun keskittyy siihen. Tänä vuonna alkaa tutustua hevisaunukseen. Harmi, kun laululivet loppu. Mä ajattelin, että toi mun kuuntelulive loppuu Isaac Elliotin. Eli Isaac Elliot, sä sanoit, että kuuntelet läpällö hevisaunus. Mitä? Hevisauraus? Mikä on hevisauraus? Eli jaksoja tulee 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Aika paljon. Ei, Isaac Elin ole palanimman. Kyllä mä sen tiedän, että ei ole. En mä mikään tyhmä ole. Mä tarkoitin, kun mä tein näitä kuunnellaan tiettyjen artisteita alkumeita, niin mä puhuin siitä. Mä en puhunut platinumista nytten. Ja leva. Katsojien outfitti. Vai että sellainen video leva sitten julkaisi? Miksi sitten kuuntelun live loppui siihen? Ei se ole mikään live. No, tulee ensi esitykseksi. Niin on jo tullut 5 kappaletta. 1, 2, 3, 4, 5. Joo. Ai niin jo, tänään tulee 2 kuuntelujaksoa. Kuunnella yksin Masturbo-albumia ja sitten kuunnella yksin Ivan-albumia ja sitten perjantaina tulee
yksi Bloodimoonin albumi ja lauantaina tulee Robini albumi kuunnellut, missä menee 3 tuntia. Olen joskus katsonut Rod ja Rollo niveä, kun mä kulin. No olen. Montakin liveitä mä olen jo kattonut. Mä tiedän hänen jopa YouTube-kanavaskin. Joo, eli pitää sitten vlogikanavalla Runeterin päivän striimi, koska pelikanavalla ei sitten ilmeisesti tullut. Ja pelikanavan live alkaa sitten uusi aikakausi. Tekeeköhän ikinä Timatikuution lisätsuotvideot? Se on edelleen minun kanava. Minä omistan sen. Ja sanon, että ei tee. Mitä napuri siteen puhui sitä, että se on joku toinen? No ei ole. Sehän sanoisi, ketä se on. Edelleenkin, mä sanon viimeisen kerran. Jos M15 täällä YouTubesta, niin hänen käyttäjä nimessä lukee M15. Mut siis varakäyttäjä. Tuskin hänellä mitä varakäyttäjä on. Siis. Oi, oi, oi. Tulee kouan joskus vanhat muuten no live. Mitkä vanhat muuten? TikTok-tilin? No ei. Miksi tulis?
Voi voi voi. Mä kuuntelin tänään töissä tännöstä. Joka päivä voisi kuunnella Kyön Kiksiä töissä. Joo, joka päivä pelkästään Kyön Kiks. Onks tää? Ei, ei todellakaan. Ei, tää oli nainen, joka launo. Ei masturbo on nainen, se on mies. Ei todellakaan ole mikään masturbo, vaan kyönkiks. Milloin olen jo pian on kanavale uutta vitiä? Ei varmaan koskaan. Tännestäkin kuunnella sitten. Mä en olekaan mies, mä en taju sitä hommaa. Vielä vilka laita oman soppaan. Tää on tämän levyn paras biisi. Miks ei? No siksi. Eläimi. Kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luoda, julkisivudu... Oletko alkanut kuunnella transea, kun paprikapannu sanoi? No en ole. Ja sitä paitsi hän ei... sitä paitsi hän ei sanonut, että mä kuunnelisin. Että opettele lukemaan. En osaa olla yksin, vielä hukun ajatuksiin. No mistä sä olet sellaisen päähän saanut? En minä kuunnele transea ollenkaan. Eikä ihmiset, ketä mä ennen vihasin, ennen tunnun niin paljolta, sen mä tajusin. Vaikka sydämen täytyy suojaa, mä en ota vastuun. Ai niin jo, tällä viikon aikana pitäis kuvata kaksi laskiaisspessua. Kuuntelun spessua ja ystäväpäivän kuuntelua. Miksi kävelyn videon töihin olo vain 7 minuuttia eikä 30 minuuttia, kuten vanhat kävelylivet? No siksi. Ja sitä paitsi, se ei ollut live. Se oli video. Vlogi, perusvideo, ei live, vaan ja perusvideo. Käytkö laskettelen laskiainen? En. En käy. Minä en tykkää lasketella. Mitäskö kuunnella jossain vaiheessa podcasteja? Voisi tänä vuonna kuunnella jotain podcasteja. Joo. Joo. Kuinka paljon nimipäivän 1, 2, 3, 4 jaksoa?
mulle nimipäivä spesiaali kuudelua. Onko tabletti 1/100 mini live, kuten lauantain live? No ei ole. Tabletti maratoni kestää 30 päivää tai 31 muistakseni. Kun tähnöön on kiireinen päivä. Nimipäivän spessujaksot on Juma Velho, Arttu Lindeman, Kääriän ja Raaka-aine. Sellaiset kuunnella nimipäiväksi. Kuunnelun jaksoin, mistä kuunnellaan. En minä tiedä. Niin. Kuuntelun jaksoina, mitä me kuunnellaan aina ensin esityksessä, on sellaiset artistit kuin Jami Valtin, Tuuli, Neon 2, Eveliina, Popeda, Kyön Kiks, Lordi. Muutama lordi tulee. Lordi Veritsy, Kehä, Ville Nurminen, Part 1, Dilemma, T. Rats, Lukas Leon, Viivi, Siikki, Lauri Tähkä, Elokerju, Erika Viikman, Merta, Slitle of Bottom, Behemoth, Eino ja Aapeli, KLS, Piste, Patuska, Rokavalli, Lososienny, Sabaton, Juma Melho, Amateus, Mikko Harju, Ramstein, Arttu Lindeman, Kostello, Fröbeli Palikat, Kääriä, Ville Nurminen, Part 2, Turmien Katjana, Part 2, ja Turmien Katjana, Part 1, ja Voit Vallen, Mokoma, Ari Koivunen, Tingo, Raaka-aine, Risto Räppääjä, Amaranse, Kilpi, Sanni, Ruoska, Portion Pois, Adikia, Apulanta, Jonestown, Iromainen, Iron Maiden, Kalamyynia, Julma Henri, Hemisaurus, Kuristaja, Nelli Matula, Nikka Ankara, Petri Nykort, Artsane, Anse, Kissi, Bonjovi, Samsa Astala, Eevistö, Lordi, Top 4 parasta albumia, 3 Lordi-albumia, jotakin albumia, Korelloon, Elastinen, F, Arttu Viskari, Raskasta joulua, Popa, Roats, Miikate, Antti Tuisku, Blind Channel, JVG, Vesala, Mika Gabriel, Yö, Raskasta iskelmää, UMK, 24 artistin, VV, HIM, Medium Arvet, Teräsbetoni, Patle, Piisti, Isaac Elliot. Siinä. Ja minä en kuuntele Nightwishia ikinä. Onko Jami Valtin joku iskelmä laulaja? Itse asiassa trap-iskelmää. Elikäs tännystä. Tönö. Se on kyllä tänään ja tönö.
mikään seikki johki tonni. Yks vieres plänää, miten mä saan tonki. Kaikki täällä säätää vähän eri hommi. Yks painaa toimisto 9-5, viikonloput nolla. Yleensä viihteel, toinen on roadeilla. Typerä viilee, voi päättää laikin. Tännönen on Jami Valkin. Sä ite sen päätät, se on itestäkin. Et miten sä säädät, en bileisin päässyt. Nyt bileet on täällä. Joo, mä oon kulu tämän biisin joskus TikTok. Laitan kulu. Alusta asti mä olin musta kissa, erilainen kuin muut reikäupparissa. Ei himas ollut paljon, mutta oli rakkaut. Nyt ihan mihin vaan mä meen, teen sen. Ai niin jo, Blind Channelista on tämä biisi, joka tulee siinä kuudella listalla mukana, niin yes! Maailman paras biisi. Tulu. Tulu. Maita tulu. Viimeisin julkaisu on tämä. Mutta tänä vuonna niillä on tulossa uusi levy. Joo, uusi levy tulossa tänä vuonna. Ja uuden levy kiertue alkaa, olisiko ollut maaliskuussa vai huhtikuussa, en minä muista. Tää on hyvä bändi. En tiedä. En mä varmaan liveessä kuulele. Voisi kuunnella Rammsteini jossain vaiheessa myös joka päivä. En mä tiedä pelkästään Rammsteini, mut tää on sen Masturbo. Jos mä sanoin sen.
En mä enää sano uudestaan, jos mä sanoin sen. Mustio. Mikä? Musito? Mikä on musito? Voi olla, että olenkin. Onks täällä bändin tullut mitään? Ei oo. Sellainen bändi sitten. Tin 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 tin. Salalala pumpa salalala. Kiva olla Nessön kaveri, huppari. Muistaaks mä, eiku, joo. Yritin soittaa tätillekin, mutta hän ei vastannut. Harmi, että toi... Täh? Just meinasi sanoa, että harmi, että toi... Toi... Lordin entisen basisti ei ole tehnyt pitkäaika mitään musiikkia. Voi olla. Mut onneksi on tehnyt sitten uutta musiikkia. Lordin entinen basisti. Oli se ihan hyvä basisti. Se Lordin pitkäaikainen basisti Euroviisun ajoita. Niin olihan se ihan hyvä. Hyvä soittaa bassoa. Miksi basisti ei ole tehnyt musaa eikä se tulisi Lordin kanavalle?
Siinä on jo oma kanava, minne se julkaisee. Eikä se ole edes enää siinä bändissäkään. Ja mähän sanoin, että se on tehnyt, sillä on tullut kokonainen levy pihalla. Ai niin, joo, tää on hyvä biisi. Jaha, taitaa olla itse Jonne. Laitetaanpa se tämän vidun Jonne mustalle listalle. Heippa. Ei tuu ikävä. Tommosia kiusakappaleita mulla ei tuu ikinä ikävä. Näin on. Hän joutuisi mustalle listalle, kun ei osannut käyttäytyä. Kannattaisi opetella ne käytöstavat. Teitkö ikinä syntymäpäiväni? Olen mä tehnyt montakin syntymäpäivälimeä. Vai että teitkö? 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 Voi voi. Joo. Ja mun nimi ei oo mikään Jonte. Ja säkin joutut mustalle listalle. Ei tuo ikävä. Tommosia kusipäitä ei tuu ikinä ikävä. Moi. Mulla ei ikinä tuu tommosia kusipäinä kiusaajia ikinä ikävä. Et, joo. Onneksi Spotify-bugi on korjattu. Se oli ihan kiva, että ei ole enää biisi sekaisessa järjestyksessä. Nyt se kuuluu olla niin kuin kuuluu olla. Di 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 di
Kohta loppu liiveen, kohta loppu liiveen. Ai että, syntymäpäivästä puhe olla. Ensi kuussa on meikäläisen synttärit ja silloin tulee tietysti synttärin live niin kuin aina. Joo. Joo. Ja nyt sellainen aikakausi pelikanavalla on se, että kun mä menin poistamaan kaikki tallenteet, pelistriimin tallenteet, on se syynä, että nyt jatkossa tulee mikki ja kamera mukaan liveihin. En enää pidä yhtäkään mykkäfilmi live. Oletko katsonut meemitaloa? Häh? Mitä vitsiä? Jaha. Sut toinetaan pois. Heti laitetaan mykistykselle, kun ei osata sanoa mun. Ei osata sanoa mun oikeita lempinimen oikein, niin... Eikä se muun eikä osannut käyttäytyä, niin... Vittuun näitä kusipäitä laitetaan, eli laitetaan mykistykselle piilotettuun käyttäjän, eli niille ei tuu mitään asiaa tänne, jotka ei osaa käyttäytyä. Niin. Tervetuloa live-chattiin. Muista suojata yksityisteisiin ja noudata yhteisön säätöjä. Niin onnet. Ei onnet taita osaa lukea säätöjä. Mulla on oma... Täällä näin on. Streamisäännöt. Että kannattaa lukea. Mä taitan kerke pitää tunnin ennen kuin ihminen tulee kailemaan ja tiedä mitä vaan. Eiffeltorni on suurin. Aika paljon kanavia mäkin olen tilannut YouTubeessa. Aina, mun täytyy lopettaa hetka.